Joo, Rose, tervetuloa. Hyvää iltaa. Joo, mitä kuuluu? Joo, kiitos etäsulle. Ihan hyvä, kiitos. Joo, Rose, oletko käynyt kurssilla Suomessa? Kyllä, mutta se on verkkokurssilla. Okei. Okay. Mitä opiskelit? Suomen kielen ja kotosi maahanmuuttajana. Joo, joo. Eli sä opiskelet suomen kieltä ja kävit suomen kielen kurssilla. Kyllä, kyllä. Entä sitten kansalaisopiston kurssilla? Oletko käynyt? En mä käynyt. Joo, haluaisitko osallistua? Kyllä, haluan. Esimerkiksi mille kurssille? Minkälaiselle kurssille? Tanssikurssille? Joo, tanssikurssille. Tanssit. ehkä se pianosoita. Ahaa, okei. Okay. Osaatko sä soittaa? Ei, koska mä haluan. Siksi, joo, siksi sä haluaisit kyllä oppia soittamaan pianoa. Kyllä, kyllä. Rose, mulla on kaksi sanaa, näetkö ne? Joo, ilmoittautua kyllä. Ja ilmoittaa. Joo. Ilmoittautua kurssille. Ja ilmoittaa kurssille. Mikä on ero? Se verbi ja... Mikä se on? Joo. Mikä se toinen? On myös verbi. Sana. Jo mitä tehdä? Ilmoittaa. Ja ilmoittautua. Minä autan. Mä autan sua. Kato. Jos ilmoittautua kurssille, kuka? Kuka ilmoittautuu? Kuka? Se, eikä se kurssi se ilmoita sulle. Kato, sä haluat kurssille. Haluat esimerkiksi tanssikurssille. Ja mitä teet? Soitat ja... Soita ja kysyä kurssilta. Joo, joo. Ilmoittaudut. Kyllä. Ilmoittaudut. Eli jos ilmoittautua, minä aina itse ilmoittaudun. Joo, kuka haluaa? Minä haluan. Joo, kyllä. Itse ilmoittaudun. Itse ilmoittaudun. Joo. Minä itse haluan päästä kurssille. Mä kirjoitan. Itse haluan päästä kurssille. Joo. Minä itse ilmoittaudun. Minä ilmoittaudun esimerkiksi tanssikurssille. Tanssikurssille. Joo, kyllä. Mutta sitten ilmoittaa, kuka haluaa päästä kurssille? Kuka haluaa? Se toisin. Okei. Okay. Se toisin ihmisen. Joo. Kyllä, kyllä. Esimerkiksi kuka? Sinun. Kuka? Minun tai kaveri. Joo. Ustava, minä sen haluan. No ehkä sun kaveri haluaa ja sinä ilmoitat toisen ihmisen, sinun kaverin. Kyllä, tai lapsi, onko sulla lapsi? Ei joko to. Okei, mutta jos olisi lapsi, sinä voit ilmoittaa lapsesi. Kyllä. Tietysti. Joo, joo. Minä itse haluan, tai, no vaikka mun lapsi tai mun kaveri haluaa, no yleensä se on lapsi, koska lapsi on pieni, ei osaa itse ilmoittautua. Joo. Tai mun lapsi haluaa, no esimerkiksi tanssin, myös tanssin.
Joo, päästä tai ilman sitä päästä haluaa tanssikurssille. Joo, eli ero. Ilmoittautua minä aina itse, minä ilmoittaudun ja ilmoittaa, mä voin ilmoittaa mun toisen lapsen. Joo, toisen, kyllä. Minä ilmoitan kenet? Lapsille. Joo, lapseni. Joo, minä ilmoitan lapseni kurssille. Kyllä. Okei. Onko selvä tämä? Kyllä. Kyllä. Okei. Hyvä, kiitos. No niin. Sitten katsotaan tuota kuvaa. Ootapa. Tämä on ilmoitus. Ilmoitus. Mikä kurssi? Joogakurssi. Niin on. Joo, joogakurssi. Ja milloin tämä kurssi alkaa? 30. maaliskuu. Joo. Kyllä. Kyllä. 30. maaliskuuta. Yes. Hyvä. Milloin kurssi on? Tunnin lauantaisin kello 4-15. Kello 2-3. Joo. Eli kato, Rose, jos tämä viiva, eli jos kurssi alkaa 2:00, se 2:00 kurssi on 2:00. Joo. Ja kello 3:00, 2:00, 3:00, kato. 2:00, 3:00, joo. Se kestää kuinka monta tuntia? Tunti. Joo, 1 tunnin se kestää, kyllä. Joo, se kestää 1 tunnin. 1 tunti, 1 tunnin, kyllä. 2:00, 3:00, eli tämä viiva. Kello 2-3:00. Okei, okay, hyvä. Kuka on opettajana? Päivi. Päivi. Joo, ohjaaja, opettaja, Päivi Pukari. Yes, hyvä. Ja nyt lue huolellisesti. Mitä sä otat mukaan kurssille? Mitä sä otat mukaan kurssille? Ihan tekstin lopussa. Varaa. Näetkö tämän? Odota. Palamukasi. Joo. Kyllä. Mitä? Jumppamatto. Kyllä. Joo. Eli mä otan mukaan joogamaton, koska 1:00. Joo, maton. Ja sitten, mitä vielä? Tämä. Huopa. Joo, huopa. Tiedätkö, mikä se on? Huopa. Ei. Et, se on niin kuin, vähän kuin peitto. Viltti. Lentokoneessa. Kun sä oot lentokoneessa ja on vähän kylmä, sä otat, sä kysyt, että onko heillä tuota viltti, huopa. Et ymmärrä, etkö? Et. Odota. Joo. Saanko mä näyttää sinulle pieni hetki? Joo. Joo, eli huopa. Ootapa. Joo. Mä menen nyt Googleen ja näytän sulle. Joo. Joo, semmoinen niin kuin peitto. Joo, se on semmoinen petto. Joo, kato. Hieno. Joo, kato. Huopa. Näkyykö?
nyt kuva. Yes. No niin. Joo. En tiedä, miksi sä otat huovan, mutta otat sen. Joo. En tiedä, miksi. En osaa sanoa miksi, koska mä en ole käynyt koskaan joogakurssilla. Joo. Okei. Okay. Eli jumppamaton otan mukaan ja huovan. Yes. Kun soitat, mitä sinun kannattaa kertoa, kun sinä ilmoittaudut kurssille? Mitä kannattaa kertoa? Mistä kannattaa puhua? Joo. Kerto, oletko käynyt se aikaisemmin se jooga? Kyllä, joo. Ootko sä käynyt jooga-kurssilla aikaisemmin? Kyllä, kyllä, yes. Mikä on kurssin hinta? 40. Yes, kyllä. Milloin ilmoittautumisaika loppuu? 25. maaliskuuta. Kyllä. Onko tämä viimeinen päivä? Voitko sä ilmoittautua 25. Joo. Päivä? Joo, kyllä. Viimeinen on päivä. Viimeinen päivä ja voit soittaa. Yes. Ja viimeinen, ei kun kaksi kysymystä. Missä kurssi on? Se, Haapajärvi. Haapajärvellä, kyllä. Joo. Miten sä voit ilmoittautua, Rose? Sähköposti tai soita. Kyllä, joo. Sähköposti, mitä sä teet, jos on sähköposti? Mitä sä teet? Kato ja kirjoita ilmoitautua. Joo, kyllä. Kyllä, kirjoitan sähköpostiviestiä ja ilmoittaudun kyllä tai soitan. Yes. Hyvä, kiitos. No niin, nyt ilmoittaudu kurssille. Ilmoittaudu joogakurssille ja kerro, oletko sä joogannut aikaisemmin. Soita ja ilmoittaudu. Päivi Pukari, hei. Hei, otin toisena mukin Heikinen. Joo, täällä on Rose. Joo. Rose Heikkinen, joo. Hei, miten voin auttaa? Mä haluaisin ilmoitautua se joogakurssille. Joo. Haluaisin ilmoittautua joogakurssille. Joo. Milloin se alkaa? Joka alkaa lauantaihin. Joo. Joka alkaa lauantaina. Joo. No vaikka 25. Joo. Ei ole väliä. 25. maaliskuuta. Ehkä. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Oletko joogannut aikaisemmin? En ole käynyt. Joo. Joo. En ole koskaan käynyt joogakurssilla. Kyllä. No niin. Haluatko kysyä? Mitä mä tarvitsen ottaa mukaan? Joo. Mitä mä otan mukaan? Hyvä kysymys, kiitos. Yes. Ota jumppamatto ja huopa mukaan. Ja ehkä juomapulla. Oh, okay. Kyllä, ei mitään muuta. No niin, ja tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kiitos. Hei hei. Kiitos, Rose. Kyllä osaat hyvin. Sitten toinen pieni tehtävä.
ilmoita itsesi, eli kato, sä voit ilmoittaa itsesi. Minä ilmoitan itseni jumppaan. Ilmoita itsesi jumppaan, soita. Tai ilmoittaudu jumppaan. Näin. Päivi Pukari, hei. Miten voin auttaa? Moi. Täällä on Rose Heginen. Moi. Minä haluaisin ilmoittaa se. Joo, ilmoittaa itseni. Itseni jumpaan. Itseni jumpaan. Hyvä. Joo. No niin. Haluaisitteko käydä aamu jumpassa vai ilta jumpassa? Ilta jumpassa. No niin, ilta jumppa. Joo. Ilta jumppa sopii minulle parhaiten, Rose. The best. Minulle parhaiten. Joo. Haluatko kysyä jostakin vielä? Ehkä mihin aikaan tai? Mihin aikaan se aloitetaan? Joo. Mihin aikaan? Tunti. Oho, näkyykö mitä muuten? Joo. Joo. Mihin aikaan tunti alkaa? Joo. Kyllä. Tai mihin aikaan iltatunnit alkavat? Joo. Iltatunnit alkaa, jos puhekieltä, tai alkavat, jos kirjekieltä. Kyllä. No niin. Joo, eli iltatunti alkaa 6:00. 6:00 ja se kestää 1 tunnin. Sopiiko? Sopii. Joo, 6:00. Milloin? Joo. Rose, anteeksi. Joo, mä vain tämä viiva, kato. Kello 18-19. Eli 6-7. 6-7. Joo. Mistä mihin? Joo. 6-7. Joo. Mitä vielä haluat kysyä? Se. Minkä päivä se? Okei. Joo. Kerran viikossa. Eli torstaisen. Okei. Torstaisen. Torstai. Joo. Joo. Ja kurssi maksaa 70 €. Se on vuosimaksu. Okei. Ei ole kallis. Ei ole kallis hinta. Ei ole. No niin. Kiitoksia. Hyvä. Kiitos. Hei. Yes. Ja nyt lapsi. Ilmoita lapsesi tanssiin esimerkiksi. Trrr. Päivi Pukari, hei. Täällä Rose Henkinen. Minä haluaisin ilmoittaa lapseni tanssikurssille. Ilmoittaa lapseni tanssikurssille. Joo. Se tanko. Sorry? Se tanko kurssille. Okei. Okay. Joo. Haluatteko kysyä kurssista? Milloin se alkaa kurssille? Joo. Milloin kurssi alkaa? Hyvä kysymys. Milloin kurssi alkaa? No, se alkaa itse asiassa ensi viikon maanantaina. Vielä kysymyksiä? Kuinka kauan se kestää? Hyvä. Eli 1 tunti. Tarkoitatko sitä? Vai? Joo. Joo. Kuinka kauan tunti kestää? Puolitoista tuntia se kestää. Eli 1,5 tuntia. Okei. Okay. Joo. Tuppi.
hyvin. No, vielä yksi kysymys. Sinun lapsen kannattaa ottaa mukaan juomapullo. Joo, no totta kai jumppavaatteet, leggingsit ja joo, teepaita. Ja kengät, tanssit. Ei tarvitse. Okay. Ei. Ihan ilman kenkiä ja ilman sukkia. Joo. Okei. Okay. Ei muuta, joo, ei mitään muuta. Hinta? Kysy hinta. Kuinka paljon se maksaa? Joo, kyllä, tai paljonka kurssi maksaa. Joo, kyllä. No niin, paljonko kurssi maksaa? Se maksaa 60 euroa se koko vuosi, eli vuosimaksu on 60. Joo, okei. Okay. Hyvä. Onko vielä? Oliko vielä kysymyksiä? Ei. No niin. Eli sun lapsi on tervetullut. Tiedättekö, mikä on osoite? Missä kurssi on? Mikä se on? Osoite. Joo. Mikä on osoite tai missä kurssi on? Missä kurssi järjestetään? Joo. Missä kurssi järjestetään? Eli se on tuolla Pölhön koulussa, yläkoulu. Ja osoite on Tervolantie 52. Joo. Okei, se on. No niin, kiitos. Löydätte kyllä. Kiitos. Kiitos. Hei hei. Kiitos, moi moi. No niin. Hyvä. Rose, eli mikä on tärkein juttu? Nämä kaksi sanaa, ilmoittautua ja ilmoittaa. Joo. Jos sä itse haluat kurssille, sä voit sanoa ainakin kahdella tavalla. Joo, sä voit sanoa, mä haluan ilmoittautua kurssille tai haluan ilmoittaa itseni kurssille. Joo. Mutta jos joku toinen lapsi esimerkiksi ilmoittaa, joo, mä haluan ilmoittaa lapseni kurssille, ei ilmoittautua, joo, jos lapsi, jos on joku toinen henkilö. Kyllä, kyllä. Okei. Okay. Oliko helppo tunti? Oli. Kyllä, oli. Kyllä, on. Joo, paljon kiitoksia sinulle. Ei se.